tosiaan. Äärettömän ylpeä olen joukkueesta ja siitä paikallista. Se mikä tietysti on raaka paikka hävitä viides peli ja kotikentällä. Että ei saatu sitä kruunua, mutta ylpeä joukkueesta, ylpeä näistä ihmisistä, jotka oli tänään täällä. Kyllä, kruunuja ei tulematta, mutta tuommoiset kokemukset kuin eilen harjoituksissa, harjoitusten jälkeen tänään, mitä tämä yhteisö täällä on ja elää tässä mukana. Kentällä ja kentän ulkopuolella, niin se on jotain ainutlaatuista ja se on meille semmoinen voimavara, että ja mikä kivijalka tänä vuonna niin kuin luotiin, niin mä uskon, että Pimpelin veto tulee vielä ensi vuonna niin kovempana takaisin. Se varsinkin, sanotaanko näin, kun niitä viisi tulee putkeen, niin se oli aika epätoivoinen fiilis oli se viimeisen viiennen pelin jälkeen, että ei tämä mahdollista enää, että kyllä tässä meidänkin pitää välillä voittaa jotain, mutta ei siinä tänä vuonna sitä. Saatiin se putki poikki, se oli kyllä elintärkeä. Varmaan pelaajille kaikille ja myös faneille. Viides finaali 2015, niin joukkueessa semmoinen aika levollinen tunnelma ja neljännen finaalin jälkeen semmoinen aika kova voiton nälkä ja pitkä viikko odotella siinä sitä ja pitää tunteet kurissa ja aika niin kuin luottavainen olo siihen, että nyt tulee kultaa pitkästä aikaa ja sitten tietysti henkilökohtaisesti kun saa alkuviikosta taudin päälle ja sitkuttelee sitä vastaan, niin aika kaksijakoiset fiilikset itsellä. Joukkueesta huoku koko ajan semmoinen tunnelma, että edelleen, että varmasti se tulee se päämäärä saavutettua, mutta niin siinä sitten kävi miten kävi ja henkilökohtaisesti itsellä ainakin uran kovin pettymys siinä kohtaa ja sitten kauhea katsella sohvalta sitä jätkät taisteli aivan uskomattoman hyvin ja oli silti todella lähellä sitä mestaruutta, mutta siitä jäi hyvä fiilis kuitenkin sitten kokonaisuudessaan sitä kaudesta, että nuorennusleikkaus ja uusia miehiä joukkuessa ja kovalla fiiliksellä uuteen kauteen ja siitä jäi niin kova nälkä sitten päälle, että siitä oli kuitenkin tosi hyvä jatkaa kauteen 2016. Hyvä Sämpö! Kausi 2015 päättyi raakaan pettymykseen. Viides finaali kotikentällä, kovat odotukset, erittäin paljon yleisöä. Ja siinä hopealle jääminen, niin varmaan tietysti yksi kovimpia paikkoja, mitä tämä peli voi eteen tuoda. Kokonaisuutena loistava kausi. Joukkue koki isoja muutoksia kauteen lähdettäessä ennakkoarvioissa. Ei povattu välttämättä loppuotteluputkeen jatkumista, mutta isoja kehitysaskeleita yksilö- ja joukkuetasolla. Mahtava joukkue, hieno tarina. Viimeinen silaus jäi saamatta, mutta pilli soi kolmannen kerran ja tunnelmat oli apeat, niin sisällä kuitenkin oli koko aika semmoinen olo, että tämä ei ollut tässä. Kauteen 2016 oli aika helppo lähteä. Viimeisen pelin jälkeen koko Vimpelin vedon yhteisöstä huokui onnistumisen ilmapiiri. Vaikka
hävittiin mestaruus viimeisessä pelissä, niin se fiilis, mikä esimerkiksi sen pelin jälkeisenä iltana vallitsi kylässä ja ihmisissä, niin kertoi siitä, että oltiin aloitettu uusi projekti ja oltiin saatu ihmiset meidän taakse ja uusi positiivinen vire koko toimintaa. Tehtiin huolelliset analyysit, löydettiin selkeät syy-seuraussuhteet, miksi onnistuttiin, missä jäätiin vielä jälkeen. Haluttiin vähän laajentaa rosteria, saatiin kaksi loistavaa hankintaa ulkopuolelta, paluumuuttajana Matias Rintaho ja sitten Jere Saukko, tärkeä roolipelaaja, jolla myös yhteistä historiaa monen meidän pelaajan kanssa. Näillä askelmerkeillä tulevaan kauteen lähteminen oli hyvin selkeää ja jopa helppoa. Tiedettiin, että töitä pitää tehdä paljon, eteenpäin pitää mennä, mutta motivaatiot ei tarvinnut etsiä mistään. Ja itseluottamus, minkä kausi 2015 toi, niin se näkyi ensimmäistä kokoontumista lähtien. Hallikaudelle isoimpina tavoitteena meillä oli jatkaa niiden pelillisten asioiden sisäänajamista, millä edellinen kausi oli pelattu, ja osataan myös edelleen jalostaa niitä, koska tietyt analyysit toi sitä faktapohjaa siihen, että haluttiin tietyissä asioissa mennä vielä eteenpäin. Sitten siinä rinnalla oli koko aika ajatuksena se, että vaikka olosuhteet halleissa on perin vaihtelevat, niin voittaminen oli keskiössä, että jokaista peliä, oli se kokoonpano mikä tahansa, niin lähdetään siinä sillä mentaliteetillä, että etsitään ne keinot voittoon. Pelattiin muistaakseni 10 ottelua hallissa, voitettiin kaikki ja siinä sokerina pohjalla halli SM finaali Joensuussa kotijoukkuetta vastaan, joka oli valmistautumisessa otettu sillä isoin kirjaimin esiin, että yksi peli ja haluttiin mitata sitä, että pystytäänkö voittaa pitkä viikonloppu alla, ja pelattiin todella tiukka ja laadukas peli, tultiin takaa ohi ja voitettiin hallimestaruus, ja ehkä isoimpana siinä näin valmentajan silmiin, mikä jäi, niin oli se aito ilo, mikä jokaisesta pelaajasta näkyy, että pystyttiin voittamaan loppuottelu, ja kaikki ymmärtää, että menneet vuodet huomioiden, niin se loppuottelu ja ratkaisevan loppuottelun voittaminen niin varmasti tuntui hyvälle, ja omalta osaltaan varmasti antoi entistä paremman lähtölaukauksen kohti kesää. No sanotaanko näin, että siinä on kans, sanotaanko noin 10 hopeamitalia siinä ollut takana, jos laskee hallivuodekin siihen mukaan, niin kyllä se oli, sanotaanko ainakin henkilökohtaisesti, oli aika merkittävä piristysruiske tuohon talvikauteenkin. Sieltä päästi se kulta nappaamaan sieltä, niin kyllä se mulle ainakin toi semmoista lisäintoa tuohon siihen alkukauteen heti, että oli, sanotaan, että oli kyllä elintärkeä homma. Sovitut jutut, yksinkertaiset asiat, niillä me voitetaan tää matsi. Ei tarvi mitään muuta, hei! Rennolla ottelu, pääset hei ratkaisupaikkoihin, niin nautin niistä tylyjä, omia parhaita lyöntejä. Ei tarvi lähteä mitään muuta, omia parhaita juttuja, niillä me pärjätään, niitä me osataan. Hallikausi 2016, niin se oli meille sen työn jatkamista, mitä aloitettiin 2015. Ja ennen kaikkea se, että tavoitteena oli se hallimestaruus ja se, että opeteltiin voittamaan niitä pelejä. Ja se oli niin kuin varmasti jokaiselle pelaajalle semmoinen hieno hetki, vaikka puhutaankin vaan hallimestaruudesta ja jotkut ehkä vähättelee sitä, mutta se, että mitä se niin kuin joukkuetasolla voi merkitä, niin se merkitsi ainakin meidän joukkueelle tosi paljon, että me oltiin niin kuin vihdoin taas päästy sinne paikalle, mihinkä me oltiin tavoiteltu ja mihinkä me kuuluttiin, vaikka edelleen puhutaan hallimestaruudesta, mutta niin siinä on kuitenkin aika suuri merkitys tuommoisen putken jälkeen, mikä on
mikä on 5 vuotta otettu turpaan sekä hallissa että sitten ulkokentillä, niin siitä jäi todella hyvä fiilis sitten kauteen ja siitä oli edelleen hyvä jatkaa kesää. Kyllähän se vähän sillä lailla yllätyksenä tuli, että en mä sitä osannut ottaa, että kun syksyllä Sämpi soitti, että nostettaisiin Superdertinkin, että tuli aika puskista, mutta kyllähän siinä oli sillä lailla helppo nousta kumminkin mun mielestä, että siinä oli hyvää porukkaa siitä, että ottivat hyvin porukkaan sisään, että helppo siinä oli tulla mukaan. Mitä se syntyy voi? Mitä teit PT vuonna 2001? Runkosarja oli meidän osalta hyvin tasapainoinen. Heti kauden alkuun äitien päivänä kova vierasottelu Joensuussa. Loistava valmistautuminen ja sieltä avausvoitto. Totta kai aina tärkeä, varsinkin henkisellä puolella, saada hyvä startti kauteen. Pystyttiin pelaamaan läpi runkosarja hyvin tasaisesti. Ei välttämättä aina pelattu niin hyvin, mutta rutiinitason kasvu näkyi siinä, että huonolla pelilläkin pystyttiin pisteitä ja voitot monesti sieltä kotiin hoitamaan. Yksi tappio ennen runkosarjan 2 viimeistä ottelua, jossa oli jo runkosarjan voitto ratkennut. Sotkamolle hävittiin kotikentällä. Erittäin tiukka peli. Jälkikäteen ajateltuna se tappio teki varmasti hyvää, koska se oli tämän 2016 vuoden joukkueen ensimmäinen tappio, kaikki pelit, mitä joukkueelle pelannut, halli- ja harjoituspelit mukaan lukien, niin tappiossa on kuitenkin aina se kehityksen siemen, niin jälkikäteen, ja ehkä jo silloinkin osas vähän miettiä, että tämä teki hyvää, mutta runkosarjan voitto totta kai, en tiedä oliko se nyt niin iso tavoite, mutta mielellään se otettiin vastaan, mutta isoimpina juttuna mä näen sen, että me pystyttiin kehittämään meidän tekemistä suunnitelmien mukaan. Joukkue pysyi terveenä, saatiin aika laajaa rosteria peluutettua ja sitä kautta varmistettua se, että pudotuspeleihin joka mies on valmiina. Ja erilaisilla mittareilla mitattuna niin tekeminen kehittyy ja pelijohtajan silmin niin erittäin luottavainen olo, kun playoffit alkoi. Että siinä mielessä runkosarja oli täydellinen, että saatiin runkosarjan voitto, paljon onnistumisia ja mun mielestä me kehityttiin kesäaikana vielä entisestään.
No joo, kyllähän se Halsua peli oli totta kai itselle semmoinen tärkeä peli, että kun siinä on päässyt pelaamaan pienestä asti sille kentälle ja sitten pääsi pelaamaan vielä oikein sen superiottelun siinä kentälle. Ja mahtava tunnelma oli Halsualla ja hieno tapahtuma, niin kyllä sitä ei voinut kuin nauttia siitä pelistä, että kyllä oli niin kuin aivan mahtava kokemus. Tämä oli myös tämä 2 vuoden projekti, niin, tai 2 vuotta mitä ollaan tässä menty, niin oli semmoinen tavoite joukkueella saada myös yleisö ja fanit heräämään taas uudella tavalla. Vimpelissä on aina ollut Suomen parhaat fanit, mutta totta kai tuommoinen putki missä hävitään koko ajan, niin se ehkä vähän koettelee myös niitä faneja siellä ja uskoo sillä puolella, mutta niin 2015 kausi näytti jo sen, että fanit mun mielestä koki sen niin, että joukkue on paljon kiinnostavampi. Siellä on paljon enemmän nyt nuorta verta ja uusia jätkiä ja ostivat niin sanotusti sen sämpyn idean ja sen joukkueen ilmeen muutoksen aika hienosti, että se huipentui tietysti 2005 vuosi siihen viimeiseen finaaliin ja siihen, mitenkä kylä koristeltiin ja kaikki oli niin kuin varmasti niin paljon kuin tuommoisessa kylässä voi ihmiset olla joukkueensa takana, niin oli hienosti ja se, miten se jatkui sitten kaudelle 2016, niin se oli sitten yhtä hulapaloota se koko finaaliaika. Toki ennen sitäkin, mutta siellä se tietysti korostui, kun ihmisiä on monta tuhatta paikalla ja kaikki on sinivalkoisia, niin ne on pelaajalla aika hienoja hetkiä nähdä se, että kuinka siellä niin kuin kansa oikeasti nauttii siitä ja on niin kuin aidosti tukena ja ennen kaikkea sitten viimeisen finaalin ratkettua, niin sillä aika iloisia liikuttuneita kasvoja ympäri kenttää. No sehän alkoi jo se meteli nousta varsinkin jo tuo edellisvuoden finaaleiden aikaa, että silloin huomasi, että fanit on tullut takaisin tuonne Vimpelin kentälle ja pitää samanlaista meteliä, mitä silloin kultavuosinakin niin, tai aikaisempina kultavuotena. Niin. Kyllä se oli hieno. Se on kyllä hieno olla pelaajana Vimpelissä ja näiden kannattajien edessä, että en tiedä ainakaan missä parempia olisi. Että kyllä ei voi nostaa hattua ja faneille, minkälaista hommaa te teette siellä katsomossa, että se on erittäin vaikea teidän pelaajanakin, kun on kova meteli kentällä, niin se vaikeuttaa sitä hommaa kyllä tosi paljon. Siitä jatketaan, mihin viime vuosi jätettiin. Pesäpallossa niin mun näkökulmasta Vimpelin veto, vimpeliläisyys, pesäpallo niin yhteisönä on varmasti hienointa ja merkityksellisintä, mitä tässä maassa on. Jo viime vuonna kausi 2015 näytti sen, kuten aiemmin totesin, että fanit ja ihmiset otti sen homman ihan viimeisen päälle taas omakseen. Ehkä muutamana aikaisempana vuotena pikkusen ollut havaittavissa se tappioiden tuska ja tietty turhautuminen siihen, että se viimeinen askel oli jäänyt ottamatta, mutta viime kaudella, ihan viimeisen pelin jälkeenkään, niin sitä ei näkynyt. Ja kun me tultiin tähän kauteen 2016, niin talvikaudesta lähtien keväällä pitkin kesää, pelattiin kotona tai vieraissa, niin ihmisissä vallittiin ja koko yhteisö vallitti sellainen positiivinen usko siihen, että tämä joukkue on sen näköinen, mitä yleisö ja fanit haluaa. Pistää itsensä täysillä likkoon ja nauttii sitä tekemisestä. On tavoitteellinen, mutta silti osataan pitää pilke silmäkulmassa. Ja mun mielestä se välittyy yleisöön ja joukkueen puolesta voi sanoa, että sen pystyy aistimaan sen luottamuksen ja aidon takana ja tukena olemiseen. Ja omalta osaltaan tämä tieto ja tunne siitä, että on erittäin paljon ihmisiä, joille se homma merkittää paljon ja he on meidän takana, niin ihan varmasti oli, jos ei nyt ratkaisevin, niin ratkaisevassa roolissa, kun lähdettiin sitten pelaamaan siitä
isoimmasta unelmasta. No siitä ehkä vähän tästä kapteenin roolista ja kapteenin olemisesta, niin itsellä on jossain vaiheessa tullut sellainen tavoite, että haluaa olla joukkueen kapteeni, ja se ei tietysti ole itsestäänselvyys, että siihen pääsee, tai siihen pitää ehkä enemmänkin kasvaa, että eihän ketään voi valita kapteeniksi sen perusteella esimerkiksi, että on hyvä pelaaja, tai toki varmasti voi, mutta siihen ehkä tarvii jotain muutakin. Ja nyt kun tähän hommaan on valittu, niin se on vaatinut kyllä paljon kilometrejä, paljon särmien hioutumista, että en ehkä ole aina ollut semmoinen pelaaja, josta olisi niin kuin loistanut sellainen välttämättä tekojen puolesta ehkä semmoinen hirveän niin kuin NS-joukkuepelaaja. Sitä on toki aina ollut, mutta sen on ehkä itse näin myöhemmällä iällä huomannut, että se vaatii paljon sitä, nimenomaan sitä, että miltä sä näytät ulospäin. Sun pitää vähän ajatellakin, että mitä siellä kentällä tekee, että vaikka ne pelisuoritukset on aina siihen joukkueen parasta ajatellen, mutta sitten ehkä se pieni kiukuttelu ja kypäritten heitteleminen, niin se ei ehkä välttämättä kuulu siihen, ja sen on ehkä itse tässä tajunnut, ja ennen kaikkea se, että on ruvennut ajattelemaan enemmänkin kuin pelkästään sitä pelisuoritusta, että joukkuetta, mutta niin kuin seuraa ja faneja ja näitä kaikkia. Tästä on tullut itselle niin kuin semmoinen perhe, jota niin kuin haluaa viedä eteenpäin ja haluaa tukea ja haluaa koko ajan niin kuin olla mukana siinä ja on tosi kiinnostunut siitä ja välittää omista pelaajistansa ja välittää siitä, mitä heille kuuluu, ja sitten pelissä taas niin yrittää niin kuin olla se pelaaja siellä, joka pystyy sitten tiukassa paikassa tietysti pelillisesti auttamaan, mutta pystyy sitten nimenomaan sillä henkisellä puolella olemaan se kaveri, joka ehkä niin kuin ns. Sen kuran ottaa niskaan. Että ei mulla niin kuin itellä ei hirveästi ole sellaisia ns-paineita ollut koskaan. Et totta kai niitä 2016 vuoden finaalit näytti sen, että kun jännittää tarpeeksi paljon ja silloin kun ei ihan kaikki mene niin kuin pitää, niin onnistumisia ei välttämättä tuu, mutta en mä ole siitä ottanut itse mitään sellaista painetta. Että mulla on tärkeintä se tällä hetkellä, että joukkue voittaa, joukkue pärjää, seura menee eteenpäin. Ja sanokoon kuka mitä sanoo, mitä mieltä on musta, mutta tärkeintä mulle on se vimpelin veto ja vimpelin veron menestyminen. Pudotuspelit 2016, reilu viikon valmistautumisjakso. Runkosarjan jälkeen päästiin harjoittelemaan ja odottelemaan vastustajaa, ja puolivälieri loppuviime vastustajaksi tuli Kiteen Pallo. Ja lähtökohdat sarjaa oli se, että runkosarjan voittajana tietysti kaikki paineet meillä. Vastustajajoukkue aavistuksen loukkaantumisesta kärsi nyt jo siinä vaiheessa, mutta tiedettiin, että pelaa erittäin hyvää ulkopeliä ja sitä kautta varmasti viheliäinen vastustaja. Hyvä startti kotona. Panostettiin siihen, että meidän pitää saada hyvä alkuottelusarja, hoidettiin homma. Mentiin Kiteelle, toinen peli, josta tuli niin tiukka kuin osattiin odottaakin, että tarvittiin hyvä ulkopeli meiltäkin, siinä me onnistuttiin. Ja löydettiin ne keinot lyödä ne muutama juoksu enemmän mitä vastustaja. Kolmas ja ratkaiseva peli kotikentällä. Vastustajajoukkueessa valitettava sairas kierre. Jonkinlainen pöpö jylläs ja he oli vähän siipirikkoisella kokoonpanollakin, mutta hienosti taistelivat loppuun asti. Mutta onnistuttiin ensimmäisessä katkaisun paikassa lyömään naula arkkuun ja lunastamaan paikka neljän joukkoon. Välierissä Kouvolan pallolyöjät vastaan. Ensimmäinen peli kotona. Mun mielestä taas se tärkein peli meidän näkökulmasta. Tultiin heti hyvin valmiina. Ei annettu Kouvolalle yllätyksen mahdollisuutta ja pystyttiin aika selkeästi mun mielestä kontrolloimaan peliä ja ottamaan tärkeä avausvoitto. Vieraspeli Kouvolassa.
Kouvola hyvä kotijoukkue, oli sitä nytkin. Oltiin ekalla jaksolla pitkään takamatkalla, ei saatu oikein miehiä kotiin. Viimeisessä vuoroparissa pystyttiin sitten väkisin vääntämään, mikä oli meille tyypillinen piirre koko viime vuonna, että, tai tällä kaudella 2016, että pystyttiin tulemaan tiukalla paikalla takaa, niin nytkin, ja toinen jakso sitten hieman selkeämmin ja taas katkaisun paikka lunastettu kotikentällä. Se kolmas ja ratkaisevin peli Kouvola tuli hyvällä otteella siihen ja me ei oltu ihan niin valmiita pelaamaan siihen pelin alkuun. Ja oltiin ihan viimeisiin suorituksiin asti kyllä häviämässä sitä jaksoa, mutta Henri Puputin hevosenpotku koppareiden välistä sitten käänsi ensimmäisen jakson ja toinen jakso oli sitten, lyötiin siihen alkuun muistaakseni 3-4 juoksua ja mentiin menoja ja otettiin loppuottelupaikka. Ehkä yhteenvetona näistä kahdesta ottelusarjasta voi sanoa sen, että vaikka lopputulema oli 3-0, niin oli huomattavasti tiukempia pelejä siellä ottelusarjan sisällä, mitä numerot antaa ymmärtää. Mutta arvokasta lepoaikaa ja valmistautumisaikaa totta kai saatiin sillä, että ylimääräisiä pelejä, varsinkaan matkustamisia ei tullut, niin kiitettävästi suoritettu puolivälierä vaihe. No sitten koitti ne pelit, mitkä siellä matkan niin kuin päässä on, jos sinne työn hyvin tekee ja sinne paikkansa ansaitsee. Eli loppuottelut ja varmasti ne hienoimmat pelit, mitä tässä lajissa voi pelinjohtajat ja pelaajat päästä pelaamaan. 10 päivän tauko ennen ensimmäistä ottelua oli aika poikkeuksellinen ja siinä erittiin paljon harjoitella ja vähän levätä ja hakea fiilistä ja tehdä se koko kierto uudestaankin. Ensimmäinen peli lauantaina kotikentällä, niin aina vähän arvotus tuommoisen kuitenkin tähän kohtaan pitkän tauon jälkeen, että miten se lataus sitten onnistuu, ettei mene yli tai ali, mutta meidän kohdalta kyllä lataus onnistui täydellisesti, että pelattiin erittäin tasapainoinen ja laadukas peli. On aina syytä muistaa, että nämä loppuottelut on vaatimustasoltaan ihan eri luokkaa kuin esimerkiksi runkosarjapelit ja välttämättä kaikki pudotuspelitkään ei yllä sinne, mutta oltiin monta askelta mun mielestä edellä ja vietiin peliä ja otettiin ansaittu ensimmäinen kiinnitys. Vuorokausi myöhemmin Sotkamoa, peli alku, ei mennyt niin kuin piti, vähän huono sisävuoro siihen ja sen jälkeen niin pienellä henkilökohtaisella räpylävirheellä kaveri johtoon ja sen jälkeen kyllä siinä pelissä paremmasta ei ollut epäselvyyttä, että Sotkamo löi tylyt lukemat taululle ja meillä ei siinä pelissä ollut sitten sen alun jälkeen kyllä paljon sanansijaa. Mutta eka viikonloppu käsitelty 1-1 ja homma lähtee vähän niin kuin uudestaan käyntiin. Sitten näissä loppuottelusarjoissa on aina nämä viikon tauot on sitten sellaisia omanlaisia taipaleitaan, että mä uskon, että niissä se kokemus on aika isossa roolissa, että miten se viikko viedään läpi ja miten palaudutaan edellisestä viikosta ja sitten taas lähdetään nostamaan sitä tunnetasoa ja latausta tulevaan. Ja kolmas peli kotikentällä, ihan kaikki valmistelut niin kuin siihen muihinkin peleihin ja mun mielestä me oltiin valmiita pelaamaan, mutta jäätiin ottelu alussa taakse, Sotkoon meni 2-0 johtoon ja tehtiin ihan ok määrä tilanteita, mutta kotiuttaminen tökkäsi siinä pelissä totaalisesti, että jäätiin nollille ja ehkä se peli ei niin huono kuitenkaan ollut meidänkään näkökulmasta, mitä numerot antaa ymmärtää, mutta ei missään tapauksessa tietysti riittävä. Ja menetettiin kotietu ja se tappio tiesi sitä, että sunnuntaina on totuuden hetki, että veitsi kurkulla lähdetään Sotkamoon. Ja tässä kohtaa varmaan se työ, mitä oltiin 2 vuottakin tällä käytännössä samalla ryhmällä tehty, niin sen arvo nousi esiin, että yhden yön aikana ei ihmeitä tehdä. Ei siinä yksittäiset pelinjohtajan puheenvuorot auta mitään, jos ei sitä yhteistä pohjaa ja luottamusta siihen systeemiin ja yhteiseen juttuun ole, mutta tällä joukkueella se oli ja on. Ja pienillä muutoksilla ja taktisilla viilauksilla, mutta ennen kaikkea sellaisella omaan tekemiseen
rehellisellä nojaamisella Sotkamoon. Oikealla lailla pää tyhjänä, rohkeasti pelin alkuun, otetta itselle ottaen. Jos lauantai ei mennyt niin kuin piti, niin sunnuntaina käsikirjoitus kyllä peli alussa piti ihan täysin. Että me onnistuttiin saamaan semmoinen startti niin sisä- kuin ulkopelillisesti siihen otteluun. Tällä kertaa Sotkamo jäi taakse ja heille oli vaikeaa tulla siitä sitten ohi. Ja toinen jakso oli Sotkamon ja sen jälkeen mentiin supervuoroon. Ja toista vuotta putkeen tiukas paikkaa pystyttiin supervuoro Veitsikurkulla Sotkamossa hoitamaan. Se voitto tietysti piti meidät hengissä, unelma hengissä, mutta ennen kaikkea se toi sen mahdollisuuden, että päästään vielä pelaamaan kotikentällä hyvä ottelu. Että olisi ollut, kuten aiemmin tuossa jo silloin heti pelin jälkeenkin sanoin, niin olisi ollut kauhea paikka lopettaa siihen se hienon kotiyleisön edessä niin sellaiseen otteluun. Ja viimeinen viikko, varmaan jää koko viikko sillä ikuisesti mieleen, että yksi peli tulee ratkaisemaan ja se ero sillä voitolla ja tappiolla on tietysti Suomen mestaruuden lisäksi se, että joko se unelma ja kova päämäärä ja tavoite niin kuin täyttyy tai sitten on jumalattoman kova pettymys taas haavat nuoltavana, mutta jotenkin siitä se työ palkittiin jo mun mielestä siinä viikon aikana, että ne muutama kerran kun kokoonnuttiin ja sitten se pelipäivä ja siinä ne tapaamiset ennen sitä ottelua ja ihan se viimeinen hetki ennen juostiin kentälle, niin mä näin ja aistin kyllä joka miehestä joukkueen jäsenestä sen, että tänään ei ole sellaista estettä, minkä yli me ei mennä, että nyt ei mikään voi tulla meidän mestaruuden eteen ja haluttiin ottaa yleisö voimakkaasti mukaan heti pelin alkuun ja sitä ei varmaan vaikeuttanut se, että 15-vuotias kylmäpäinen nuori kaveri vetää pallon merkistä väliin ja omalla osaltaan kyllä varmasti viimeistään sitten niin kuin vapautti yleisöä se Hornan kattilaan. Ja kyllä se sen jälkeen oli menoa ja meidän peli. Että tokihan peli oli tiukkaa, varsinkin toinen jakso pienten marginaalien pelaamista, mutta mun mielestä me oltiin henkisesti ja pelillisesti pelin päällä koko ajan. Ja ennen kaikkea niin mikä lämmitti, niin kuin, että noin tiukkaan paikkaan, missä kuitenkin, niin kuin, jos ottaa vielä ihan reilisesti taustankin huomioon, että 5 finaalitappiota, niin ottelusarjan tappiota alla, niin meidän pelaajat pystyi tuossa paikkaan niin olemaan noin rentoja ja päättäväisiä, voitontahtoisia. Niin, että jos mestaruuden voi, niin kuin, jos siihen kuorrukkeen voi hakea, niin nyt se tuli kyllä kaikkien korkojen kerran. Täpötäys saarikenttä ja kaikki ne aikaisemmat pettymykset huomioiden, niin onnistuminen henkisellä puolella niin oli kyllä loistava ja mestaruus niin se oli mulle henkilökohtaisesti, mutta mä uskon, että se oli aika monelle muullekin niin semmoinen unelmien täyttymys ja tapa millä se tuli niin hakee varmasti vertaista. Et hieno nousujohteinen finaalisarja ja paljon vaiheita, välillä me oltiin edellä, välillä Sotkamo. Ottelualut näytteli koko ottelusarjassa erittäin isoa merkitystä ja tällä kertaa me oltiin vahvempia. No viime kaudesta jäi hyvät fiilikset päällimmäisenä mieleen, tai ehkä semmoista jännätkin, että oli semmoisia peliä paljon, että oma rooli oli vähän semmoinen, että ei välttämättä tarvinnut olla se ensimmäinen juoksulyöjä, että siinä lyötiin tasaisesti. Monta äijää löi paljon juoksuja, niin se ehkä oli vähän semmoinen ihmeellinenkin tilanne meikäläisille. No kyllä päämäärä on ollut selvä, minne me on yritetty, että kyllä se vahvistui läpi kautta koko ajan, että kyllä päätyy ollaan menossa ja viimeiset pelit pelataan ja ehkä menee jopa sen 7. niin kuin kävi, ei 5. niin kuin kävi, mutta että hyvissä ajoin on ollut tiedossa. No nelospeli oli, siinä ei paljon auta mitään muuta tuommoisessa tilanteessa tehdä, kun lähtee vaan perussuoritusten kautta purkamaan sitä hommaa ja luottaa omiin vahvoihin hommiin, niin sitä kautta se sieltä lähti nousu. No, vitospelistä ei oikeastaan ei hirveästi niin kuin tule semmoisia pelillisiä muistikuvia, se meni vähän ohi se peli, muuta kuin tiukkaa oli, mitä nyt sitten jälkeenpäin videolta kahtonut, niin olihan se tiukkaa ja ennen kaikkea loistavaa ulkopeli suorittamista meidän joukkueelta. Ei voi olla kuin tyytyväinen.
No joo, siinä rupesi oma lyöntikin löytymään noissa viime peleissä. Että tosiaan, niin kuin sanoin, niin palattiin vähän juurille ja lyötiin niitä omia vahvoja lyöntiä, niin sitä kautta lähti sitten hyvää liittoa. No joo, kyllä siinä vähän aikaa jännitti totta kai, että kyllähän se niin kuin jännä paikka sinne lähti pelaamaan, kun Sämpi soitti lauantai-iltana, että neljänteen finaalin lähettäessä. Että kyllä sinne vähän aikaa silloin jännitti, mutta sitten kun pääsi alkuverryttelyyn ja peliin ja näin, niin sitten se alkoi laantumaan, kun pääsi tekemään perushommia siinä. Että kyllä se kaikki laantui se jännitys, mutta kyllähän se totta kai hieno peli oli, että ei tuommoisia mahdollisuuksia kaikille tule. Kaikki pääsee ikinä pelaamaan tuommoisia pelejä. No kyllä aika hyvässä hengessä Artun kanssa ollaan, jos jonkunlaista kilpailua on pelipaikoista sun muista, että kyllä meillä niin kuin hyvässä hengessä ja molemmat sparrataan toisiamme sillä lailla, että ei ole mitään ongelmia sen suhteen, että hyvässä hengessä ollaan. Ensinnäkin tunnelma oli niin mahtavaa, että tuommoista ei kyllä ihan joka päivä koettaa. Ainutlaatuinen tunnelma oli kyllä niin kuin saarikentällä siinä pelissä. Ja kyllähän sitten kun se mestaruus tuli, niin ei sitä ihan osannut heti kuvitellakaan, että miten sen on saavuttanut. Että se vasta niin kuin seuraavina päivinä alkoi tajuamaan, että mitä on saavuttanut. Että kyllä niin kuin se oli aivan uskomaton tunne kyllä, että se oli niin, koko kylä eli siinä mukana ja kaikkea. No, Halsu on patelainen, niin kyllä se on kova luu, että poika teki kovan tempun, että toki varmaan pääsi sillä paineettomasti mäiskimään siinä, mutta että kyllä erityisen kova juniori meillä kasvaa. Ehkä syrjäyttää mut jopa ehkä kahden vuoden päästä, sanoisin. Sitten päästiin mestaruuteen 2016, mikä oli tietysti se päämäärä, mihinkä sitten omilla suorituksillamme ajauduttiin ja mikä oli se suurin tavoite. Ja kyllähän se aina kun on kulkenut tuommoisen matkan, jossa se on ollut lähellä monta kertaa ja viime vuonna lähellä ja nyt sitten sen saavutti, niin siinä varmaan moni voisi ajatella, että tulee sellainen ulospuhallus, että tämä oli nyt tässä. Mutta se, että ennen kaikkea se, että siitä on kyllä siitä mestaruudesta täysin rinnoin nautittu. Se on ollut kiertänyt niin kauan. Se on ollut meille kaikille joukkueille, yhteisölle, Vimpelin vedolle niin suuri asia jälleen kerran, kun sen saavutti. Että totta kai siitä on pitänytkin nauttia, mutta se, että mikä on niin kuin mahtavaa ollut huomata, kuinka paljon se on niin kuin potkinut sitten taas eteenpäin ja tekemään töitä uudestaan ja paljon paremmin ja kuinka paljon sitten tulevaisuudessa kantaa hedelmää, niin mä uskon, että sillä oli ennen kaikkea meille vanhoille pelaajille todella suuri merkitys, mutta sitten myös näille nuorille pelaajille, jotka saa siitä sitten vielä enemmän varmasti virtaa, että moni varmasti ajattelee, että kun se mestaruuden voittaa, niin sitten podetaan mestaruuskrapulaa ja jätetään vähän työt tekemättä, ehkä vähän toisella kädellä huidotaan, mutta kyllä meidän joukkueesta on aistunut sen niin mahtavasti sen työnteon ja sen niin kuin ehkä sen pienen paineen poistumisen tuolta, että meidän on nyt niin helppo lähteä tulevaan kauteen ja vielä vaan kehittää meidän peliä, että mä uskon, että tästä vuodesta eteenpäin niin Vimpelin veto on, jos ei pysäyttämätön, niin ainakin todella hankala joukkueen voitettu. No sanotaanko, että finaalisarja lähti kyllä erittäin hyvin käyntiin meille ja sitten sinne tuli muutama vähän heikompi peli taas ja. Täytyy sanoa, että kyllä oli erilaista pelata, kun pystyi pelaamaan koko joukkoja oli kasassa, ettei ollut kukaan loukkaantumisen takia pois ja sekin auttoi huomattavasti, että niitäkin on ollut tässä edellisvuosina aika paljon. Mutta tiukkaa vääntöä ne oli kaikki pelit, että ei siinä ympäri pyöreitä. Meillä räpylä kesti tänä vuonna, mikä sekin on ollut heikkous muutamina vuosina aikaisemmin ja uskallettiin tehdä kovia ratkaisuja peleissä. Niin
siinä kai se pääpointti oli. No, hopeaputkit katkesi, että kyllä se oli aika vanha mieskin vähän jopa herkisty siinä tilanteessa, kun tultiin vielä haastattelemaan pelin jälkeen, niin kyllä se oli uskomaton tunne, että nyt ainakin pitäisi vähentyä ne huutelut, että voititte hopeaa vaan tänä vuonna. Kyllä tämä oli kyllä elintärkeä vuosi, että kyllä se on huomannut merkityksen niin kuin tähän tulevan kauteenkin, että kyllä on ollut virtaa aivan eri lailla toimia ja reenata ja sitä rataa, että on kyllä ollut mahtava homma. No olen kyllä tyytyväinen, ei sitä voi oikeastaan muuta väittääkään, että aika vähän tuli semmosia niin sanottua heikkoja pelejä putkeen, varsinkaan montaa, että alkukautena oli muutama semmonen heikompi matsi. Mutta sitten kyllä siinä pelijohtaja kaikilta sinne tuli tukea ja sitten sai vähän reeniaikaa siihen ja sitten vaan käytiin videolla läpi niitä pelejä, mitä lyöntiratkaisuja käyttää milloinkin. Ja suhtkot terveenä kuitenkin pystyi pelaamaan koko kauan, vaikka siinä pientä vaivaa oli, mutta ei antanut niitä haitata. Että ei voi olla kuin tyytyväinen. Hallimestaruus ja eniten tehtyjä juoksuja, vähiten päästetty runkosarjan voitto, Suomen mestaruus, niin ei voi valittaa. No sanotaanko, että kyllähän joukkue menee edelle, mutta totta kai jos tämmöinen valinta sattuu kohdalle, niin kyllä sitä arvostaa sitäkin aika, ei voi sanoa aika paljon, vaan tosi paljon, että kyllä se oli se viimeinen niitti sille kaudelle, kun se valin kirjekuri tuli postiin, että kutsu laivalle ja siellä sitten lehdistössä näki, että siellä on vuoden pelaajaksi valittu, niin kyllä siinä oli vielä hymy herkässä. Tulevaisuus. Ensimmäisenä voisi varmaan sanoa, että aika rauhallinen fiilis, että ollaan nyt 2 vuotta ja Osi Järvisen Jussi jo aloitti aikaisempana kaudella 2014 vähän uudistamaan tuota peliajattelua ja pelisysteemiä. Ja ollaan sillä linjalla jatkettu ja voidaan jo puhua siitä, että meillä on jonkinlainen systeemi tähän muodostunut. Ja on sillä lailla luottavaisin mieli, että joukkue pysyy kasassa tulevalle kaudelle hyvin, käytännössä täysin. Ja nuoria pelaajia on tuomassa kilpailua pelipaikoista, ihan aitoa kilpailua. Ja nekin, jotka ei vielä tässä Superpesis-joukkueen ringissä ole, niin siellä takana tehdään hyvää työtä ja siellä on tulossa hyviä pelaajia. Ja meillä on selkeä yhteinen näkökulma siihen, että miten me halutaan toimia ja miten me harjoitella, miten me halutaan pelata ja ennen kaikkea toimia tuossa ympäristössä ja yhteisössä. Ja sitä kautta mä uskon, että Veron tulevaisuus on valoisa. On ihan selvää, että kilpailu on kovaa koko ajan ja haastajat varmasti ajaa takaa nyt ja tulee kovalla nälällä jo tulevana kautena, mutta meillä on ollut tässä yhtenä ohjaavana tekijänä, ettei me hirveästi katsota sivulle, että katsotaan eteenpäin ja tuijotetaan omaa tekemistä ja tiedetään, että jos me oma tekeminen on tapissa ja pystytään itsestä ulos mittaamaan se kaikki, niin silloin me ollaan vaikeasti voitettava joukkue. Ja mä näen, että meillä on yksilö- ja joukkuetasolla vielä paljon varaa parantaa. Että en usko, että ollaan vielä parasta peliä tällä joukkueella pelattu. Ja siinä mun mielestä piilee iso mahdollisuus niin tulevalle kaudelle kuin tulevaisuuteen. Että ehkä se isoin luottamuksen tekijä on se, että nämä kaikki henkilöt, ketä tässä systeemissä on mukana, niin se arkinen työ maistuu ja tieto siitä, että joka päivä pitää olla napit tiukasti kiinni ja halu kehittyä ja sitä kautta kehittää joukkuetta ja itseään ja koko organisaatiota, niin on siinä keskiössä. Niin kyllä ne tulokset tulee siellä sitten sen kovan ja hyvän työn seurauksena. Että levollisin mielin mennään. Kyllä tässä on jo mietintämyssyt ollut päässä, että miten me halutaan tehdä paremmin ja ehkä jotain uuttakin taas tuoda siihen meidän pelaamiseen. Että ilolla otetaan kaikki haasteet vastaan tulevalla kaudella. Kyllä tässä ihan niin kuin töitä on lähdetty tekemään seuraavaa kautta varten. Että kyllä niin kuin
niihin ja fiiliksiä siellä sai kokea, että totta kai niitä haluaa kokea uudestaan ja haluaa olla vieläkin parempia. Siihen pitää tehdä töitä, että olisi parempia. Siellä on vaikea sitä mestaruutta ottaa uudestaan, että siihen pitää tehdä kovasti töitä. Ja ihan joukkueen ja henkilökohtaisella tasolla kaikki, että siihen kyllä niin kuin pitää satsata kunnolla. No kyllä tulevaan vuoteen mukava lähteä. Meillä on joukkue sama. Samalla paketilla lähetätte sinne ja yhtään uutta palikkaa meidän systeemissä ensi kautta, että samoilla mennään. Erittäin luottavaisin mieli. Toivotan, että kaikki pysyy terveenä ja pystytään toistamaan, mitä tehtiin viime vuonna. No joo, tulevaisuus näyttää valoisalta Vimpelissä, että meillä on runko pysyy samana ja äijät on terveenä päässyt reenaamaan nyt talveen, että ei odoteta muuta kuin uutta kultaa. Sitten tulevaisuudesta se, että 2015 vuonna, kun Sämpy tuli tähän hommaan, niin uudistettiin pelityyliä ja uudistettiin vähän niin kuin toimintatapoja ja ajettiin uusia pelaajia sisään ja nuorisokaartia ennen kaikkea ja luotiin semmoinen uusi systeemi ja semmoinen systeemi, millä saadaan niin kuin tämä jatkuvuus jatkumaan sitten tästä niin kuin jopa 10-20 vuotta eteenpäin. Se on ihan itsestäänselvyys, että joku tulee ulkopuolelta ja sanoo jotakin ja tekee jotakin ja sitten näin mennään ja se vielä tuottaa tulosta. Niin kyllä se, että mitä Sämpy on tuonut tähän, miten se on tuonut sen, perustellut asiat, tehnyt viimeisen päälle taustatyöt, tutkinut kaikki mahdolliset pelit, mitä löytyy, saanut sen meidän harjoitteluun, sitä kautta peleihin ja sitä kautta mestaruuteen, niin se on ehkä semmoinen asia, mitä pitää vaalia ja mikä pitää ottaa niin kuin tulevaisuuteen mukaan. Me ollaan löydetty nyt semmoinen keino, millä me tuotetaan voittavaa pesäpalloa ja tuotetaan ehkä muutakin kuin sitä pesäpalloa, että ne arvot ja asiat, mitä meillä on joukkueessa, niin mä uskon, että niillä meistä jokaisesta tulee parempia pesäpalloilijoita, mutta voi jopa siviilipuolellakin, kun niitä vähän rupeaa kääntelemään ja vääntelemään, niin joka jätkälle tuo ehkä sinnekin vähän uusia ajatuksia ja uusia toimintamalleja, niin mä uskon, että tämä uusi systeemi ja uusi aika niin sanotusti Vimpelin vedossa, niin tämä luo jopa uusia ihmisiä. Ei nyt sanota ihan tuota niin konkreettisesti, mutta niin toivottavasti ymmärrätte mitä tarkoitan. Tämä hopeamitali on roikkunut tässä viime vuoden viimeisen finaalin kotiinpaluun jälkeen. Se on tietyllä lailla symboloinut sitä asiaa, että vielä on yksi steppi otettavana ja nyt on tullut aika vaihtaa se ja osoittaa, että se askel tuli otettua. Pidetään tota nyt hetken aikaa tossa ja pitää laittaa työhanskat tuohon näyttääkseen, että taas on hihat käärittävä.